Jorma Railio, minkälaista tietoa rakennusten energiatekniikkakirja antaa ilmastointitavoista? Siinä ensin kerrotaan siitä, miksi ilmastointia tai myöskin ilmanvaihtoa tarvitaan, ja avataan vähän tätä ilmanvaihdon ja ilmastoinnin eroa. Eli ilmanvaihtojärjestelmiä, mitä lähinnä on asuinrakennuksissa, niin niillä hallitaan ilman puhtautta, ja sitten ilmastoinnilla lähinnä nyt sisäilman lämpötilaa voidaan myöskin niin kuin säätää hallitusti alaspäin. Ja sitten siitä, miten eri järjestelmäperiaatteella niin voidaan hyvää sisäympäristöä toteuttaa energiatehokkaasti. Siinä sen ihan ilmatekniikan osalta avainasioita ovat lämmön talteenotto, rakennuksesta poistettavasta ilmasta, ja sitten aika uutena asiana on tuo ilmanvaihdon määrän tarpeen mukainen ohjaus. Mehän tiedämme, että eri tiloissa ihmiset ovat aika lailla eri aikoina, eli se vanha tapa, että puhalletaan sama määrä ilmaa, niin se ei enää voi olla energiatehokasta, ja siinä on vielä paljon haasteita, ja siihen nyt avataan hiukan tässä luvussa asioita. Kiitos paljon.